Jees, kiitoksia. Eli tota, äh, minä olen siis Ruska Suhanjärvi, Suomen roolipeliseuran puheenjohtaja tänä vuonna. Ja, tota, äh, ja oikein mukavaa kesäpäivää kaikille. Tulin juttelemaan turvallisemmasta pöytäroolipelaamisesta, äh, tietoisuutta ja turvamekaniikkoja roolipelipöytiin. Ja niin kuin Tommi tuossa alkuun sanoikin, niin aika usein. Aika usein näitä juttuja otetaan sitten käyttöön siinä vaiheessa, kun on jonkun aikaa jo pelattu ja ehkä halutaan pelata jotain vähän ö, synkempää tai pelottavampaa tai, tai muita sellaisia niin kuin jotain vähän arempia aiheita aletaan käsitellä, että se ei enää kiinnosta, että ihan vaan pelastetaan sitä samaa prinsessaa tai prinssiä sieltä tornista joka kerta. Tota, ö, mutta joo, Suomen rallipeliseurasta ihan ensin pari sanaa, että mikä on tämä LAFKA. Suomen roolipeliseura on siis ihan vaan yhdistys. 2017 perustettiin sitä varten, että kaikki harrastuksesta kiinnostuneet, jotka tykkäisivät kehittää harrastusta niin kuin vähän omaa pelipöytää pidemmälle, niin niillä olisi joku yhteinen seura, jonka jonka piirissä jakaa tietoa ja etsiä muita tyyppejä, ketkä haluaisi tehdä samoja juttuja. Ja tosiaan, tämä on niin kuin yhdistys ihmisille, jotka haluaa kehittää roolipeliharrastusta sitä ihan niin kuin lähintä omaa peliporukkaa laajemmallekin. Me tarjotaan tosiaan erilaisille projekteille järjestön tukea, autetaan suunnitteluissa ja tekijöiden rekrytoinnissa ja Kaikessa toiminnan toiminnan koordinoinnissa sun muussa, mutta jokaisen meidän projektin tiimi sitten päättää kuitenkin ihan itse, että mitä siellä projektissa haluavat tehdä. Ja tässä tullaan siihen tärkeään syytä, että miksi minä olen täällä tänään höpöttämässä, kun minä olen puheenjohtaja. Höpö, höpö. Oikeasti minä olen täällä puhumassa sen takia, koska minä olen tuossa turvallisempaa roolipelaamista projektissa yhtenä projektin tekijänä, eli en ole täällä puhumassa nyt oikeasti puheenjohtajan suulla, vaan ihan siksi, että tämä on projekti, jossa olen, se on niin kuin minun, minun vauva, minun ja muutaman muun vauva, tota, olen projektin tekijänä ehkä enemmän. Ja tosiaan pääosa Suomen roolipeliseuran toiminnasta on tämmöisiä itsenäisiä projekteja, joilla on joku tietty äh, tavoite, niin kuin nyt turvallisempaa projektilla kohta kerron tarkemmin, niin sitten toi hallitus hoitaa sitten semmoista yhdistysbyrokratiaa, maksuja, asioita tiedottaa toiminnasta ja muu, kaikki muu, mitä SRS tekee, on käytännössä sitten sitä projektien tukemista. Ja jos kiinnostaa, että minkälaista toimintaa meillä on ja mitä projekteja ja sun muuta, niitä tässä ehkä vähän name droppailen väistämättäkin, niin tuolta meidän verkkosivuilta löytyy sitten kaikki esiteltynä. Eli Suomen roolipeliseura.fi ja Instagramista ja Facebookista meidät löytää myös. Tota, tässä on useampia meidän projekteja ja yhteistyöprojekteja. ja Tuolla listan viimeisimpänä on tuo turvallisempaa roolipelaamista, josta puhun sitten tänään enemmän. Ää, tässä aiemmin on tuolla keskustelussa muutaman kerran mainittu, että olisipa kivaa, jos vois kokeilla tätä roolipelaamista mutta että mistä sitä peliseuraa löytää ja olisiko se etänä vai, vai miten, niin meillä on siihen tuommoinen etäpelipöytäprojekti tuolla tuota, listalla näkyy, niin se pistettiin pystyyn ö, koronan aikaan, kun ihmiset halus tietenkin ymmärrettävistä syistä siirtyä etäpelaamiseen, mutta kaikilla ei ollut etäpeliseuraa, ja ajateltiin sitten, että laitetaan tällainen Discord-pohjainen helppo matalan kynnyksen kertapelejä tai lyhyitä kampanjoita pyörittelevä vähän niin kuin ää, kerho pystyyn tuonne tota, sellaiselle Discord-serverille, jossa oli jo, oli jo, pidemmän aikaa ollut keskustelua roolipelaamisesta, niin tehtiin sinne sellainen nurkka ihan sitä varten, että, että järjestettiin tällaisia virtuaalisia peli, iltoja tai mitä niitä nyt sitten, miksikä niitä nyt sitten kutsuiskaan. Niin se saattaa kiinnostaa, käykää kurkkaamassa verkkosivuilta, että miten sinne pääsee mukaan kuka tahansa. Ja sen tarkoitus on nimenomaan sellainen, että ei tarvitse tietää etukäteen, että miten pelataan, vaan että siellä pelattaisiin semmoisia aika matalan kynnyksen pelejä ja ää, sen mukaan, että mitä ihmiset siellä haluaa pelata. Kyllä sitä peliseuraa löytyy, kyselkää vaan. Ja toisena uutena suomenkielinen roolipeli, jonka uh, otsikko on englanninkielinen Twist and Turn, mutta se on, on, myös hyvä esimerkki siitä, että meillä on myös sitten tommosia, niin kuin ihan, ihan pöytäroolipelejä tota, uh, projekteina. Meillä on myös ollut yksi, mu muistaakseni yksi, ei, saattaa olla kaksi tota, yhteistyöprojekti LARPia, eli live roolipeli Suomen roolipeliseura on kaikki roolipelaamisen muodot kelpaa meille oikein hyvin ja halutaan koko tätä roolipeliskeneä edistää, niin se, tota, se, että mihinkä muotoihin meidän projektit itsessään haluaa niin kun, käestää, niin se johtuu tai se valikoituu ihan sen mukaan, että mikä kiinnostaa sitä projektin tekijäporukkaa. Eli projektin tekijäporukka päättää, että mistä kohtaa heidän mielestään tätä harrastusskeneä olisi syytä parantaa ja sitten he alkaa parantaa sitä <laughs> Sillaisella, sellaisella, tavoilla, mitä he itse katsovat, että tämä voisi olla hyvä idea. Eli semmoista harrastajilta harrastajille hommaa. Mutta tässä nyt muutamia meidän, meidän projekteja. Tuota, siellä olikin näköjään itse asiassa ää, joku, joka on jo päättynyt. Mutta ne verkkosivuilta löytyy yleensä, yleensä se tota, ajankohtaisin tieto. Mutta sitten tämä turvallisempaa pöytäroolipelaamista projekti. Eli tämän projektin tarkoituksena on edistää tietoisuutta pöytäroolipelaamiseen sopimista turvamekaniikoista ja muista kaikista tavoista tehdä pöytäroolipelaamisesta, vaan entistä mukavampaa kaikille. Mukavaa ja turvallista. Pöytäroolipelaaminen ei sinänsä siis... Kun puhutaan turvallisuudesta, niin sehän ei siis ole mitenkään älyttömän vaarallista touhua, toisin kuin ehkä joskus aikanaan on pelätty, että sieltä tulee, tulee demoneita ja, ja tota, noin, kieroutuu lapset ja kaikki on pilalla, niin kuin kaikissa muissakin harrastuksissa aina ollaan huolissaan. Mutta tosiaan meillä on innotuksena ja mallina tämän projektin osalta ollut toi larppaajille eli roolipelaajille niille tyypeille, jotka pukeutuu ja viuhuu tuolla tota, ihan fyysisesti pelaa hahmojaan, niin heille tehtyjä noita turvallisempaa larppausta ja huomioi helposti materiaaleja, jotka on niin kuin häirinnän, häirinnän vastaiseen toimintaan ja, ja tota, ehkäisyyn suuntautuneita ja sitten toi huomio helposti on inklusiivisuuteen tota Suu, niin kun, kuinka tehdä helpoksi se inklusiivisuuden huomioiminen ä, materiaaleja harrastajille. Niin Noin materiaalit, kun tuli larppaille tuossa jo useampi vuosi sitten, niin sitten siinä vaiheessa meillä alkoi ä, pienellä porukalla niin mietityttää, että miksiköhän tällaisia suomenkielisiä materiaaleja ei ole pöytäroolipelaajille. Ja sitten ruvettiin tekemään tällaista projektia. Ja tota, kuten tuosta nimestä näkee, niin ihan suoraan otettiin mallia ja juteltiin myös noiden kanssa, ketkä olivat tehneet noita turvallisempaa larppausta äh, materiaaleja, niin juteltiin myös heidän kanssa vähän vinkkejä, että miten kannattaisi tehdä. Mutta äh, mikä sitten, äh, mitä se sitten on, mitä me koetetaan ehkäistä, äh, eli niin kuin, minkälaisia ongelmia me, mikä siellä pöytäroolipelissä nyt sitten voi olla ei-turvallista, niin ö, käytännössähän siis kyse on siitä, että pöytäroolipeleissä on läsnä ihan ne samat ongelmat kuin mitä kaikissa ö, harrastuksissa ja sosiaalisissa tilanteissa, missä ihmiset kokoontuvat yhteen ja eivät välttämättä ole täsmälleen samaa mieltä kaikista asioista ja käytös ei aina ole kaikilla aivan täydellistä. Eli ei tavallaan mitään kovin... Niin kuin, ö, kovin sellaisia jännittäviä ja yllättäviä uusia ö, turvattomia tilanteita, vaan ihan sitä, että kun harrastetaan yhdessä, kerrotaan tarinoita yhdessä, niissä tarinoissa on erilaisia teemoja, jotka voi olla toisille arkapaikka, toisille ei, ja niistä voi olla vähän eri mieltä, niin, niin niihin liittyviä. Tuossa on nyt muutamia esimerkkejä, mikä voi pöytäroolipelissä mennä pieleen, jos ei huomioi tämmöisiä turvamekaniikkoja, tai jos ei käytä turvamekaniikkoja, tai mihin on turvamekaniikkoja kehitetty, että ei menisi pieleen. Yksi esimerkki on, että voidaan olla jo heti alkujaan, kun ruvetaan pelaamaan peliä, pöytärollipeliä, niin voi olla, että vaikka se peli, niin kuin sääntökirja on kaikilla sama, ja ollaan niin kuin sovittu, että pelataan, pelataan tämmöisessä fantasiamaailmassa tämmöistä seikkailua, jossa te lähdette noidan linnasta varastamaan taikakristallia, niin tota, voi olla, että yksi pelaaja pelissä on sitä mieltä tai ymmärtää tämän niin, niin että, että, okei, että me ollaan menossa sinne ja meillä on tämmöinen tehtävä, joka me suoritetaan. Ja se pitää tehdä maan mahdollisimman niin kuin tehokkaasti ja niin, että meitä ei huomata. Ja sitten taas meillä saattaa olla toinen pelaaja siinä pöydässä, joka on sitä mieltä, että okei, että hyvä homma. Tämä kuulostaa siltä, että toi Toi, tota, noin, niin kiinnostavalta seikkailulta, jossa meidän varmaan ää, täytyy niin kun yhdessä ää, tota, niin kun mennä ja päihittää se suuri noita siellä. ja Ehkä se voi ollakin, että, että se noita on tosi kiinnostava ja meidän pitääkin tutkia sitä noitaa. Ja, ja Sitten meillä voi olla kolmas tyyppi, joka on oikeastaan vain kiinnostunut siitä taistelusta ja neljäs tyyppi, joka oikeastaan olisi niin kiinnostuneempi siitä, että minkälainen tarina tästä niin meidän pelaajien hahmojen porukasta tulee siinä matkalla, kun ollaan tällaisella tehtävällä yhdessä. Ja sitten siinä voi jossain vaiheessa sitten tulla riitaa, kun kaikki ovat ihmeissään, että miksi me pelataan niin erilaista peliä. Ehkä konkreettisempiakin esimerkkejä voitte keksiä, kun mietitte, että vaikka jotain hovi-ihmissuhde härväämistä, jossa joku on sitä mieltä, että tänne ollaan tultu tultu tota, noin niin, ö, puukottamaan selkää ja toinen on sitä mieltä, että tänne on tultu vokottelemaan ö, hovin komeimpia miehiä tai jotain muuta, niin tota, siinä voi tulla sitten kaikenlaista kärhämää, jos ei ole ö, mietitty, että millä lailla tästä puhutaan ja, ja puhuttu niin ääneen, että mitä kukaakin kaipaa. Ö, Pelaajien moninaisuuden unohtaminen ja syrjintä on tietenkin ihan, ihan täysin semmoinen aihe, mikä niin kuin, se on taas näitä niin kuin ihan samat ongelmat kuin kaikissa muissakin sosiaalisissa tilanteissa juttuja. Eli etenkin jos vaikka pelinjohtaja on suunnitellut sellaisen hienon seikkailun, jossa on vaikkapa niin kuin hyvin patriarkaattinen maailma ja, ja pelaajat, pelaajista osa on naisia, jotka on jo ihan tarpeeksi saanut pelata patriarkaatissa <coughs> <coughs> niin arkena, arkena omana itsenään äh, kohdanneet tarpeeksi misogyniaa, niin voi olla, että, että tota, äh, ei olekaan sitten kauhean hauskaa pelata semmoisessa maailmassa, niin pelimaailmassa, ja niin fantasiassakin kohdata taas sitä samaa syrjintää, <coughs> ja totta kai voi olla, että, että joku niin kun, voi olla joku tosi semmoinen tavallaan vaikeasti arvattava juttukin, vaikka että pelissä voi olla, pelinjohtaja voi esitellä tai joku voi esitellä sivuhahmon, joka on vahvasti päihtynyt ja, ja tota käyttäytyy häiritsevällä tavalla ja jollain pelaajalla saattaakin, saattaakin olla vaikka alkoholismia perheessä ja se ahistaa se ajatus, että miksi tätä nyt pitää tuoda tähän. Ja aina näitä ei voi itsekään tietää tietenkään pelaaja, pelaaja, että mikä tuntuu ikävältä ja mikä ei tietenkin kaikkein niin kuin kärjistyneimmät tilanteet, on niitä, jos pelipöydässä on joku, joku joka vaikka niin heittää homofobista läppää ja se ei sitten olekaan muiden mielestä kauhean hauskaa, niin tämmöiset tilanteet tietenkin voi mennä, voi mennä hyvin pieleen. Sitten ehkä semmoisia konkreettisia ongelmia on toi, että korkea, on aika, ihmisillä on aika korkea kynnys usein tunnistaa sosiaalisissa tilanteissa heidän omia rajojaan, ää, sitä, että mikä tuntuu, tuntuuko tämä nyt musta mukavalta, onko tämä semmoista, semmoista epämukavuutta, tämä vaikka kauhupelin tilanne, joka, tota, ää, joka on niin vähän jännittävä, sen kuuluukin olla jännittävä, mutta ollaanko me nyt mun rajoilla ja ollaanko me niin yli mun rajojen, että mä haluan niin kuin olla se niin sanotusti ilonpilaaja, joka sanoo, että hei, Voidaanko me nyt olla kuvailematta ihan näin tarkasti näitä niin kuin vauvojen syömisiä tai mikä ikinä se onkaan se, mikä ällöttää ja inhottaa. Niin me, meillä on monesti sosiaalisissa tilanteissa tosi korkea kynnys älähtää, jos joku asia ei tunnu mukavalta, että me sitten saatetaan aika pitkälle venyttää, venyttää niitä omia rajoja ennemmin. Ja sitten taas toiselta puolelta meillä on joskus vähän vaikea reagoida siihen, että jos jokin niin menee pieleen, joku sanoo, että hei, toi ei ollut nyt kivaa, niin se voi olla tosi vaikea tarttua siihen, että, että miten me nyt puututaan tähän ongelmaan, miten me nyt korjataan tämä. Niin nämä, on kaikki, nämä on kaikki sellaisia tilanteita, joihin on sitten kehitetty erilaisia mekaniikkoja, neuvolistoja, ne saattaa olla kysymyslistoja tai keskusteluaihe, listoja tai mitä tahansa. Mä näytän teille yhden esimerkin tuossa. Mutta nämä on niitä ongelmia, mihin turvallisempaa pöytäroolipelaamista sitten koettaa puuttua muun muassa. Toki sit on, lista ei ole täysin tämä, tämä on vaan tämmöisiä selkeitä esimerkkejä. Ää, konkreettisesti se, mitä me tehdään tässä projektissa, on, että me suomennetaan helposti lähestyttäviä materiaaleja teeman tämän turvallisuuden ja inklusiivisuuden ja, ja tota, yhdenvertaisuuden lähestymiseen aiheina ihan kaikille pelaajille ja sillä ajatuksella, että nämä olisivat sellaisia, mitä voi käyttää ihan missä tahansa pelipöydässä. Ö, meillä on nyt tuossa nyt muutama materiaali, mitä me ollaan jo tehty ja on tarkoitus tehdä vielä lisää. Ö, osa noista mekaniikoista on tosiaan ihan vaan suoraan suomennettu. Ö, englanniksi löytyy tosi paljon, mutta se kynnys on sitten aina korkeampi ottaa käyttöön. Löytyy, mä oon koonnut tuommoisen kertapeleihin suomeksi PDFn, ja sitten Mirka Oinonen teki osittain koulutyönä tuommoisen yhdenvertaisuus- ja tasa-arvosuunnitelman laatiminen roolipeliyhdistyksille. Et siinä on esimerkkinä kaksi tämmöistä materiaalia, jotka on vähän eri, ää, eri näkökulmia, tai eri niin kun, eri porukoille, toinen on yhdistyksille ja kerhoille, ja toinen on sitten tuommoinen kenen tahansa pelipöytään käytettäväksi. Ja sitten me ollaan tätä varten tehty myös semmoinen kysely ikäväksi koetuista tilanteista ja ongelmista pöytäroolipeliharrastuksessa. Niitä tietoja me ei olla vielä julkaistu, me tullaan jossain vaiheessa julkaisemaan ne. Ei ole mitään, ei ole mitään kovin suuria mullistavia yllätyksiä, todennäköisesti jokainen harrastaja voi arvata että minkälaisia tilanteita siinä oli, mutta tosiaan tuossa tota, että mitä, mikä pöytäroolipeleissä voi mennä pieleen, niin ne on, on niitä sieltä kerätty kyselystä. Mutta tuossa tosiaan se mitä me konkreettisesti puuhataan. Ja mä tähän loppuun vielä näytän teille yhden yhden esimerkin pöytäroolipeliturvamekaniikasta. Ja tämä on varmasti helppo kaikille, koska liikennevalot, paitsi tietenkin jos on ö, tota, niin kuin näkövammaa tai, tai tota värisokeutta, silloin suosittelen ehdottomasti, että kannattaa miettiä, että miten siinä pelipöydässä konkreettisesti käytetään näitä. Mutta liikennevalot-mekaniikka on tuttu monelle ehkä larppaamisesta, mutta se toimii myös pöytäroolipeleissä. Eli liikennevalot toimii joko niin, että puhutaan ihan ääneen, tai sitten voi olla fyysiset kortit, mitkä on punainen vihreä ja keltainen. Ja liikennevaloa voi joko kysyä tai sen voi kertoa kysymättä siinä milloin tahansa pelin aikana, kun haluat kommunikoida pelikaverille, että missä mennään. Voit kysyä, että mikä liikennevalo tai mikä väri, ihan niin kuin mikä toimii. Ja noi värit toimii Tämä on nyt yksi versio. Jokainen voi omassa peliporukassa vielä viilata näitä, mutta tämä on se, mitä oon viimeksi pelatessa itse käyttänyt. Vihreä tarkoittaa sitä, että tämä tilanne on kaikki on aivan hyvin, vaikka olisi kuinka surullinen tai pelottava tilanne, niin tämä on minusta pelaajana ok. Jatketaan vaan ja saa, saa laittaa lisää vettä myllyyn. Keltainen tarkoittaa, että tämä intensiteetti on vielä ok. Mutta älä eskaloi yhtään enempää. Nyt ei enää yhtäkään vauvaa murhata. Tämä on niin kuin, Tässä on nyt, nyt olla niin rajalla. Tämä on vielä ok. Ja punainen tarkoittaa sitä, että nyt ei ole enää mukavaa, nyt on liian paljon älyä. ja toivon, että nyt vähennetään heti tilanteen intensiteettiä. Eli että ei kuvailla, kuvaillaan niin kuin kevyemmin tai jopa ehkä leikataan kohtauksestaan seuraavaan. ja, ja tota, Jatketaan sitten eteenpäin. Tämän tukena voi käyttää myös vaikka turvasanaa niin, että sitten leikataan kokonaan ja, ja tota noin, niin vaihdetaan kohtausta. Mutta tämä on esimerkiksi yksi esimerkki, niin kuin ihan konkreettinen, yksinkertainen väline, jonka voi ottaa mihin tahansa peliin ja hyödyntää sitten sitä kommunikaatiossa. Eli tarkoitus on siis tehdä niiden omien rajojen ja toiveiden ilmaisemisesta helppoa ja nopeaa sen pelin tiimellyksessä. Ja tosiaan tämä ohje löytyy sekä turvallisempaa larppaustomateriaalipaketista larppaamiseen ja sitten myös tuosta turvamekaniikka- ja kertapeleihin suomeksi dokkarista.